No niin, morjesta vaan YouTube, sä uudet täällä jälleen kerran Slain ihmeellisessä maailmassa. Tosiaankin katapulttien ja ritarien täyteistä päivää kaikille ja meidän seuraava tehtävä on särkynyt sydän. So sad. I don't care. Missäs muuten se laskusilta oli? Koska siellä mä näin sen Juuselmuntameston. Terveisin Indiana Jones tuolla varmaankin. Ei, ei se oo siellä. Mutta mitäs meitä täällä on? Lisäsisältö. Avattava. Äärimmäinen Bentley. Ok, laitetaan päälle. Laitetaan toi pois ja... Mitä tarkoittaa äärimmäinen Sly? Mä en sano mitään. Toi joo, jos ei nyt kumminkaan. Mä häiritsen toi ihan liikaa. No niin. Ei sulla näin kauan kestä vaihtaa asua Slylle. Missä se etuovi oli tähän linnaan? Onko se täällä? Eiku tuolla? Ko? Juh. Aivastus. Koska haluan tietää, mitä täällä on. Taas väärä. No. Savupa, miten ennen kaikkea. Sitten. Typätään tuosta. Kissaa sulla. No. Nyt mä enää muista, kun tätä käytetään. Tuosta. Roar. Oh shit, se meni rikki. Ei, en ollut minä tällä kertaa. Vuoro vaikutetaan. Oho. Särkynyt sydän on tuolla, mutta meidän piilopaikka on tuolla. Mä luulen, että tää on nopea reitti. Koska pesukarhun ampuminen katapultilla on aina nopeeta. Tänne. Tuosta. Kiertää siili. Siili huomasi meidät, jostain karkuun. Ja noin! Jousiampujan käsikirja. Mä en semmosia tarvitse. Manuaalit on nubel. Tuota noin. Onks noin pullehdet nyt ihan mitään järkevän näkösi? Tuli tässä mieleen. Mutta hei, tästä voidaan ammuskella. Mitä mun pitää... Taasko? Mä melkein osaan painaa oikeeta nappulaa, kun sitä tarvitsis painaa. Miten tää ampu? Ympyrä, tottakai. Laukaus. Oo. Oh. Ei mennyt ihan keskellä. Mutta close enough keskellä. Eiks tuolla kellotornissa ollut yksi naamio? No, haetaan sen sitten kallella sitten, kun saadaan. Tai pelaillaan sinne taas. Tuonne. Ja mitä meidän särkynyt sydän meinitse tarkoittaa? Mustaritari on liikkeellä, Sly. Sinun on seurattava häntä, kunnes pääsen sinne. Selvä. Kiiruhda, hituri. Joo, joo. Älä kadota häntä. Kiiruhda, hituri.
Hituri? Mikä ihmeen sana hituri? Ovat pysähtyneet. Asia pitää tutkia. Jotenkin tuntuu, että Cooper on sen takana. Nope. Se oli Möri. Gang City Smooth. Elämäni on täydellistä. Salaisessa vakoja tehtävässä. Kun olen murskannut Cooperin jengin, pistän heidät sirkukseen. Voisin vaikka kutistaa sen heidän autonsa ja tehdä siitä pelleauto. Hauskaa. Hei! Elikkä vartakkaan ei saa huomaa, kun mä oon. Ei sitten. Sillä lailla tässä. Kaupungin tuotantolaitokset ovat pysähtyneet. Asia pitää tutkia. Jotenkin tuntuu, että Cooper on sen takana. Se on vieläkin Möri. Porkkana spotted. Se Cooper antaa minulle päänsärkyä. Pistään niin vihaksi. Haluan liiskata hänet lopullisesti. Sitten saan kaiken järjestykseen. Mm-hmm. Sun ääni aiheuttaa mulle päänsärky. Wow. Hei. No mennään sitten tänne. Boom, boom, boom. Kun olen murskannut Wolverin jengin, pistän heidät sirkukseen. Olen iso paha robotti. Heidän autonsa ja tehdä siitä pelleauton. Jatkakaa harjoituksia pöllä. Ilmapallovartiointijärjestelmään on tullut vika. Varmaan ne Samperin linnuttaa. Täytyy keksiä Sinko. Linnun peräti on Sinko. Mäkin haluan. Miettää sellainen kato... tuommoisen marjapuskin, niin... Sepän pajaan. Seuraanko häntä sisään? Täällä! Hoidan sen täältä! Pääsen varmaan sisään tuosta luukusta katolla. Pian saadaan vastauksia. Joo, hieno. Niin, linnut tulee syömään marjoja, niin sieltä tulee tommonen linnunpelät, minkä ampui ne silloin. Oho, siitä meni se lintu. Hypätään luukusta sisään. Pitkän matkan aseita. Onks silläkin Sinko? Wow. Du. Soundtrack tässä pelissä on kyllä ihan kiva. Mä tykkään. Hitto, ei täältä kuule yhtään mitään. Minun pitää kiipiä vähän lähemmäs. Uusien nuolieni pitäisi sotkea noiden vartiovalojen säädöt. Okay. Parasta pysytellä täällä ylhäällä. En saa paljastua. Päätöksiä. Syöttäisinkö Cooperin lohikäärmeelle, jos tekisin hänestä maton? Jos mä syötän hänet lohikäärmeelle ja teen sitten jämistä minkä. Se mattoidea oli hyvä. Mä kannatan sitä. Ja se lohikäärmikko oli ihan hauskan kuuluna. Mut kyllä mä siirtin sitä matosta. Mä prefairaan enemmän sitä mattoa. Kaapiskaappi pitäisi kyllä saada jääkaappi. Tai edes jokin kylmäkaappi juomille. Tämän sisällä tulee niin jano. Okay. Jääkaappi. Ei huono idea.
Voisinkohan asentaa sellaisen tähän tuon? Jääkaappi pitää tulla. Hetkone. Ei. Mä katon vaan, että toi seinä näyttää semmosen räjäytettävän. Tein sitten. Pahuksen cool. Hacksblocks. He ovat pysäyttäneet toimintani hetkeksi, mutta minä nauran viimeksi. Linnani on supervarma. Kunhan operaatio ylivaltias on ohi, minä olen pysäyttämätön. Operaatio ylivaltias? Se kuulostaa pahalta. Tämä koodi on purettava nopeasti. Ollaan nopeita sitten. Kunhan se ei ole vaikka käytä tätä ohjaimen asennon tunnistusjuttu. Ei tietenkään. Vaan se on tämmönen ihan persu. Kiihdyttimen laasersilmukka toimisi tuohon kytkimeen. Oho. Hetkone. Kuoles nyt siitä. Ja sinä myös. Ah, totta kai. Mikä R2? Kuinka sitä käytettiinkä? Tossa. Wow. Noin. Tästä läpi. Sitten tarvitaan varmaankin jälleen kerran sinistä. Oikeesti. Musta tuntuu, että paremmin toimii laateen silmukka useampia kytkimme ympäri. Hei! Lähde piitte. Idiotit. Now I must destroy you. All. Oikeastikko? Noniin. Osas taas olla vaikeet. Jee, yeah, data-avain! Done. Sitten, mitä seuraavaksi? Seuraavaksi saamme selville sen ilkeän juonen, joka on vallata koko maailma kai. Tuohon voi ammuta se sitten. Laukaus. Kaukohettava... No. Ohjettava vartija olis sun jees. Mäkin haluun. Slice on paljon mitä mä haluisin. Minun pitää päivittää vartijamallia pian. Missä ilmenee aivan liikaa vikoja. Ja missä se haisevalle Paradox oikein luuraa? Hän on velkaa siitä, kun varastin Bentleyn aikakoneen piirustuksen. Bentley. Voi Penelope, miten typerä olikaan. Oi ei. Piirustukset. Eli siis minä aiheutin tämän. Penelope! Olisipa Penelope kunnossa. Vannon kautta äitini kuoren, minä murskaan sinut, mustaritari! Hyvä, että sun siellä on huudellut. Nyt häksä. Binääripaini. Binääripaini. Mä oon tosi hyvä siinä. No niin. Laukaus.
saatiin heti yksi taso. Sitten saatiin heti yksi granada. Jokainen ionipala auttaa. Laukaus, laukaus. Tästä vaan kaivaudutaan läpi. No niin, mikä on taas 4. Melkein jäi yksi. Saanko noin vielä tuolta? Oo, aija. Sinä kuole, jos sä käy tolleen. Hyvä tietä. Piu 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 piu. Piu piu. Piu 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 piu. Ne häiritti mut. Mutta mitä ne ääni tehostettais oikein jo? Klik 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 klik. Niin, tähtiä. Tai mitä ikinä ionipaloja onkaan. Mä kyllä tätä ois tarvinnut täältä, mutta ihan sama. Oho. Joo. Oho. Ne ampuu. Hyvää päivää tänne. Niinhän sä just sanoit. Ja kyllä mä sua uskon. Oho. Nyt ne ainakin auttais. Vähän on huono fire rate tähän. Saisinko mä tuolta yhden? Joo, kevyesti. Mulle kelpaisi nyt pommi. Ota se nyt siitä, kiitos. No niin, täällä on tämmönen. Level 2. Ai. Oho, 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 oho. Nyt ei mennyt niinku elokuvissa tällä kertaa. En tiedä kuinka tuli tämmönen liitty elokuviin, mutta silti. Jos tää menis elokuvissa jotenkin, niin se ei menis tällä. Pitäis päästä tonne. Noin. No, totta kai. Joku randomi wild mörjäinen ampuu mua. Toi olis granada. Antaa se nopee. Älä nyt. P-kulle käy kimppu. No, täällä on meidän bossi. Ammutaan kummitus vaan kuoliaksi. Ai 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 ai. Yksi silmä. Ei ihme, ette tota prosessoida. Oho. Heitäis tästä nyt pommi. Katos vaan, se on tommonen. Hop. Nonni. Siitä olikin paljon hyötyä. No saadaan tää nyt. Ei saatu vielä hengen. Ai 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 ai. Joo. Tuli lommo. Sattui ihan helpoksi. Noin. Jep. Mitäs seuraavaksi sitten? Mahdetaanko me pelastaa Penelope? En tiedä. Laukaus. Oho. Ne ei sammunutkaan. Uudestaan laukaus. Ok, eli täällä on laukaus. Pahuus! Kuvartioista vuoti öljyä puhtaille lattioille.
Kunnon alaisia on niin vaikea löytää. Minun täytyy keksiä robotiikka. Näyttää siltä, että jonkun tekoälyrupin eivät ole ihan ajan tasalla. Toho, oltiin vähän liian lähellä. Ilmeisesti, kun räjähdettiin palasiksi. Mä en tosiaan soittaa pommia enää. Kolmia, totta kai. Noin. Sitten tuo tuolta. Mutta meidän pitäisi tuhota jotakin. Ei kun jaa. Tämä Cooper-ohjelma on hoidettu. Minä tarvitsen luova. Jossain missä saa hedelmäkunstia pienen päivävarin tien. Jossain robotiikissa ilman robotteja. Mikä sulla on robotteja vastaan? Mikä amatööri? Hälytit Pustan ritarin. Ei kun mä tipuin sen niskaan. Tää nyt meni ihan väärin nää termit teillä. Tää on vaikeeta pelata Pentillä. Ei kun, nyt heitetään sitten tosta noin. Tuolla lailla. Pommi. Kolmio. Mä koko ajan painan väärän nappulan tos, kun pitäis heittää pommi. Pystyks mä lentää tästä yli? Pysty. Mietityttiin vaan viime kerralla. Tuosta noin tuo. Ja tuolla on tämä. Entä sitten? Pahuksen puku on kuuma. Tarvitsen ilmaa. Helpotti. Tuossa ei ajatuskaan kulje. Ei ole dun, dun, dun. Mahdollista. Huh, melkein yhtä tukahduttava kuin Bentley. Penelope. Mutta miksi hän... Kumpa vain Bentley ei olisi haksahtanut siihen Cooperin kunniakas varas löpinään. Olisimme tehneet miljardeja asesuunnittelulla. Kaksi maailman nerokkainta mieltä yhteistyössä. Olisimme omistaneet maailman. Saman tekevää, kunhan Cooper on pois tieltä, hän tajuaa kantani. Bentley Parka, hän on niin söpö ollessaan tyhmä. Ah! Minä taidan voida pahoin. Dun, dun, du. Joo. Mutta, kuka Deran myös sanoi seuraavaksi. Me palataan seuraavaksi kerralla slime pari. Se on moro. Bentley palasi piilopaikkaan ja vetäytyi kuorensa sisään piiloon. Ja syystäkin. Penelope petti ystäviensä luottamuksen ja myös Bentleyn sydämen. Bentley tietysti syytti itseään, mutta aivan turhaan. Kaikki yrittivät houkutella häntä ulos, onnistumatta. Bentley tulisi lopulta ulos, kun olisi siihen valmis. Ikävä vain, emme voineet odottaa. Meillä oli roisto voitettavana, vaikka ilman Bentleyn apua. Ja nyt se oli... henkilökohtaista.